Amén. Que Dios les bendiga, amados hermanos. Jumala teille siunaskoon, rakkaat siskot ja veljet. Estamos aquí con mucho gozo, Ollaan täällä ilolla adorando a nuestro Dios. palvomassa meidän Herramme. Estamos aquí, pues, no por rutina. Me ei olla täällä vaan jonkun rutiinin vuoksi. No estamos aquí porque no tenemos otra cosa que hacer, Eikä me olla täällä vaan sen takia, että meillä ei ole mitään muuta tekemistä. sino que estamos aquí porque estamos con un objetivo. Queremos adorar a Dios, Jotain tarkoitusta. queremos exaltar su santo nombre. Palvoa Jumalaa. Queremos que Dios nos hable también. Haluamme, että hän puhuu meille myöskin. Pues es de mucha bendición para mí poder compartirles la palabra Ja del se on Señor. suuri siunaus mulle, että mä saan jakaa Jumalan sanan Y myös. pues para eso venimos, para alimentar nuestras almas, Sitä hermanos. varten me tulemme, että meidän sielumme saa tulla ravituksi. Porque estamos viviendo tiempos peligrosos, como dice la palabra. Niin kuin Jumalan sana sanoo, me eletään vaarallisia Y aikoja. por eso nosotros necesitamos mantenernos fuertes Siksi espiritualmente. meidän on tärkeää Para estar firmes cuando venga el momento difícil. Voidaanko me pysyä Cuando venga el momento de la prueba, podamos tulee resistir. vaikeita aikoja, kun tulee niitä koetuksia. Y no dar paso atrás. Ja että me Al contrario, estar firmes y seguir adelante. taaksepäin, vaan pysymme pystyssä ja jatkamme eteenpäin. Amén, amados hermanos. Eikö näin, rakkaat siskot? Amen. Vamos a abrir nuestras Biblias Avataan Raamattu. en el libro de San Juan, en el Evangelio según San Juan, en el capítulo 3. Evankeliumi. Capítulo 3, del verso 1 al 12. Luku 3 jakeesta 1 jakeeseen 12. Cuando lo tenga puede decir un amén. Kun Y sulla on empezamos. avattu Amen. Raamattu, niin voit sanoa aamen. Capítulo 3, del verso 1 al verso 12. Johanneksen evankeliumi luku 3 jakeesta 1 jakeeseen 12. Amén. Podemos leer en forma alternada. Eli luetaan taas vuorotellen. Les pido también por favor que nos podamos poner Amén. de pie. Ja noustaan seisomaan Para jälleen Jumalan anunciar la palabra del Señor. ja kunnioittaa Jumalan sanaa. Entonces leemos con la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Eli luetaan Isän, Pojan, Pyhän Hengen siunauksessa. Verso 1 dice así: había un hombre de los fariseos que se llamaba Nicodemo, un principal entre los judíos. Mutta oli mies fariseusten joukosta nimeltä Nikodemus, juutalaisten hallitusmiehiä. Este vino a Jesús de noche y le dijo: Rabí, sabemos que has venido de Dios como maestro, porque nadie puede hacer estas señales que tú haces si Dios con él. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle: Rabbi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Respondió Jesús y le dijo: de cierto te digo, que el que no naciere de nuevo no puede ver el reino de Dios. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle: Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nicodemo le dijo: ¿Cómo puede un hombre nacer siendo viejo? ¿Puede acaso entrar por segunda vez en el vientre de su madre y nacer? Nikodemus sanoi hänelle: Kuinka voi ihminen vanhana syntyä? Eihän hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Respondió Jesús: de cierto te digo, que el que no naciere de agua y del Espíritu no puede entrar en el reino de Dios. Jeesus vastasi: Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Lo que es nacido de la carne es, y lo que es nacido del Espíritu, espíritu es. Mikä lihasta on syntynyt on liha, ja mikä hengestä on syntynyt on henki. No te maravilles de que te dije, os es necesario nacer de nuevo. Älä ihmettele, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. El viento sopla de donde quiere y oyes su sonido, mas ni sabes de dónde viene y a dónde va. Así es todo aquel que es nacido del Espíritu. Älä ihmettele, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Respondió Nicodemo y le dijo: ¿Cómo puede hacerse esto? Ja luetaan 8 vielä. Tuuli puhaltaa missä tahtoo ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Nikodemus vastasi ja sanoi hänelle: Kuinka tämä voi tapahtua? Respondió Jesús y le dijo: ¿Eres tú maestro de Israel y no sabes esto? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle: Sinä olet Israelin opettaja, etkä tiedä tätä. Ja tätä tiedä siis.
De cierto te digo, que lo que sabemos hablamos y lo que hemos visto testificamos, y no recibís nuestro testimonio. Totisesti minä sanon sinulle, me puhumme mitä tiedämme ja todistamme mitä olemme nähneet, ettekä te ota vastaan meidän todistustamme. Amén. Hasta aquí la palabra, Amén. Señor. Gloria a Dios. Oramos, hermanos. Te damos gracias, Señor, una vez más por tu presencia santa en este lugar. Señor, te pedimos que nos hables en esta hora, Señor. Necesitamos tu palabra, Señor. Que seas tú hablando a tu pueblo, Señor. Tú sabes la necesidad de tu pueblo. Tú sabes, Señor, el anhelo de cada corazón en esta hora, Señor. Te pido, Señor, usa mi vida, Señor, para hablar a tu pueblo. Que no sea mi mente, mi intelecto, Señor, sino que seas tú, Señor, tu Santo Espíritu hablando a tu pueblo, Señor. Glorifícate en esta hora, Señor, y reprendemos toda obra del enemigo, Señor. Toda cosa que quiera interrumpir, Señor, el fluir de tu Santo Espíritu, lo echamos fuera en el nombre de Cristo Jesús. Gracias, Señor. Glorifícate en esta hora, Señor. Te lo pedimos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Pueden tomar asiento, amados hermanos. Amén. La palabra del Señor dice que tenemos que estar atentos. Amén. Pero atentos a la palabra del Señor. Porque esta es la palabra profética más segura. Koska tämä on se kaikkein varmin profetaalisin sana, mikä meillä on. Y tenemos que estar atentos como una antorcha que alumbra en lugar oscuro, dice la palabra. Meidän täytyy olla niin kuin sellainen soihtu, joka palaa pimeässä paikassa. Y eso es lo que tenemos que hacer diariamente, hermanos. Joka päivä sisaret ja veljet kuuluu olla näin. Amén. Y en esta oportunidad vamos a compartir la palabra del Señor bajo el tema las evidencias del nuevo nacimiento. Ja tänään tutkitaan Jumalan sana aiheesta, mikä todistaa sen, että me ollaan synnytty uudesti ylhäältä. O la regeneración también, es otro nombre. Amén. Pues sabemos que, hermanos, por la Biblia, que hay personas que pueden estar ejerciendo o practicando un cierto tipo de cristianismo. Tiedetään, voi olla ihmisiä, jotka niinku tavallaan harrastaa tietynlaista kristillisyyttä. Pero sus hechos niegan lo que realmente dice o lo que habla. Mutta heidän tekonsa niinku kieltää tavallaan sen kaiken, mistä he puhuvat ja hay una contradicción. Eli on siinä niinku vastakkainasettelu. Y nosotros tenemos que ver de cerca estas cosas. Meidän on tärkeää tutkia näitä asioita läheltä. Porque a menudo nos encontramos con personas que son cristianas. Koska me jatkuvasti tavataan ihmisiä, jotka on kristittyjä. O que asisten a alguna iglesia. Tai käy jossain seurakunnassa. Y pues cuando conversamos un poquito nos damos cuenta que les falta este nuevo nacimiento. Mutta sitten kun me keskustellaan heidän kanssaan vähän aikaa, niin me huomataan, että heiltä puuttuu tämä uudesti syntyminen. Y nosotros no queremos perder el tiempo hablando de otras cosas. Ja mehän ei haluta hukata aikaa puhuen jostain muusta. Cada oportunidad que el Señor nos da, pone una persona delante de nosotros. Ja joka kerta kun Herra antaa meille se mahdollisuuden laittaa meidän eteen joku ihmisen. Queremos hablar de lo más importante. Me halutaan puhua hänen kanssaan siitä Lo esencial en ese momento. kaikkein elintärkeimmästä. No queremos dejar de pasar ese momento preciso para darle palabra de Dios. Me ei haluta tuon hetken menevän hukkaan antamatta hänelle Jumalan sanaa. Y eso es lo que podemos ver en este pasaje que acabamos de leer. Ja tämä on se, mitä me voitiin tästä jakeista, näistä jakeista, mitä luimme juuri, niin huomata. La palabra dice que Nicodemo fue a buscar a Jesús. Ja tässä kerrotaan, että Nikodemus meni etsimään Jeesusta. Pero fue de noche. Mutta se oli yöllä. Bueno, la escritura dice que fue de noche porque tenía temor de los otros judíos, de los fariseos, de los saduceos. Kirjoitukset kertoo, että hän meni yöllä, koska hän pelkäsi muita fariseuksia, saduseuksia näitä. Porque ellos ya habían determinado que aquel que creyese que Jesús era el Mesías sea expulsado de la sinagoga. Koska he olivat jo päättäneet, että joka uskoisi Jeesukseen, niin hänet pannaan ulos sieltä synagogasta. Por eso que Nicodemo fue a buscar a Jesús de noche. Nikodemus meni etsimään Jeesusta yöllä. Y qué bonito que Jesús lo atendió. Miten ihanaa, että Jeesus kohtasi hänet tuona. Qué bueno que Jesús no estaba de vacaciones. Että Jeesus ei ollut lomalla tuona. Se imaginan que toca la puerta y dice, ¿y Jesús? Ajatteli joku koputtamassa ovea ja onko Jeesus täällä kysyisin. Él está de Ja vacaciones. sitten sanotaan, että ei kun Jeesus on lomalla. Y vuelve en 3 meses. Tulepa 3 kuukauden päästä. Ajattelepa tällainen tilanne. ¿Entienden el mensaje, hermanos? Ymmärrättekö mitä Porque tarkoittaa? hay gente que supuestamente, bueno, son predicadores de la palabra del Señor. Koska on ihmisiä, jotka sanoo olevansa Jumalan sanan julistajia. Pero yo no entiendo esta parte, hermanos,
que se dan el lujo de tomar vacaciones. Mä en ymmärrä tätä niin kuin ylellisyyttä, että otetaan pitkät lomat. Hasta cierran la iglesia y dicen, wow, qué bonito es el tiempo. Pannaan jopa kirkko ja seurakunta kiinni ja sanotaan, että onpa upea sää ulkona. Y se van de Ja vacaciones. lähdetään lomalle. Y por otro lado, que el Señor reprenda al diablo. Ja toisaalta sitten Herran nuhdelkoon Él está trabajando vihollista, las 24 horas del día. koska hän tekee työtä 24 tuntia päivässä. Porque él sabe que tiene poco tiempo. Koska vihollinen tietää, että hänellä on enää vähän aikaa. Qué interesante, hermanos. Ja miten mielenkiintoista siskot ja Para veljet. el tiempo mejor, el verano, el tiempo mejor para los restaurantes, Eli jos ajatellaan, että tämä on paras aika ravintola. para esos lugares de perdición, quiero decir, donde hay tragos. Voi sanoa, että nämä niin kuin pimeyden paikat, Este es el mejor tiempo. ihmiset Para hukkuu. Tämä on se paras aika heille tämä kesä. Y miren, qué interesante que muchas iglesias cierran sus puertas para relajarse un poco. Ja samanaikaisesti mielenkiintoista on, että monet seurakunnat sulkee ovensa vähän rentoutuakseen. Mientras las almas se pierden. Sillä aikaa samalla kun sielut ovat hukkumassa. Pero qué ejemplo, hermanos, que Jesús recibió a Nicodemo en la noche. Mutta mikä esimerkki on tämä, että Jeesus otti vastaan No le dijo, Nicodemo, yo trabajo de yöllä. 8 a 4, por favor. Ja ¿Cómo hän se ei te ocurre venir en la sanonut noche? Nikodemukselle, että joo, mä teen töitä vaan 8-4, tule siihen Nicodemo aikaan. no puede entender. No le dijo eso, le recibió. Ei hän sanonut mitään tällaista, vaan hän otti vastaan Nikodemuksen. Pero Nicodemo vino con algo muy bonito delante del Señor. Mutta Nikodemus tuli jonkun aivan ihanan asian kanssa Jeesuksen luo. Porque él se presentó diciendo, Rabí, Hän tuli ja sanoi, opettaja, sabemos que tú vienes de Dios como maestro. että sinulla on Jumala, me tiedämme, että sinulla on Jumala opettajana. Porque ninguno puede hacer las cosas, las señales que tú haces si Dios no está con él. Koska kukaan ei voi tehdä niitä asioita ja merkkejä, mitä sinä teet, jos Jumala ei ole hänen kanssaan. O sea, wow, Jesús no dijo, eso te reveló. No te reveló sangre ni carne, te reveló mi Padre que está en los cielos. No le dijo eso. Jeesus ei sanonut, että tätä ei sulle ole liha eikä henki-ilmaisu, vaan Jumala, joka on taivaassa. Se fue con palabras un poco aduladoras para Jesús. Hän meni vähän niin kuin tällaisten ehkä pikkasten palvovien sanojen kanssa Jeesuksen luo. Aunque era una verdad la que estaba diciendo Nicodemo. Vaikka se oli ihan totta, mitä Nikodemus sanoi. Pero nuestro Señor Jesucristo se va al grano. Mutta Jeesus meni ihan sinne asian juureen, ytimeen. No perdió el tiempo con Nicodemo hablando de política, Hän ei hukannut aikaa Nikodemuksen kanssa puhuen de la situación de su politiikasta país. tai jostakin maan asioista, Porque Nicodemo era un principal. koska Nikodemus oli, voi sanoa, Era un prinssi. miembro del Sanedrín. Hän oli sen vanhimman Era un maestro de Israel. Hän oli Israelin opettaja. Pero ¿qué le responde Jesús a Mutta esta? miten Jeesus vastaa hänelle? Le dice, de cierto te digo, Ja hän sanoi, totisesti minä sanon el que sinulle. no naciere de nuevo no puede ver el reino de los cielos. Se, joka ei synny uudesti ylhäältä, ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nicodemo quedó sorprendido con esta respuesta. Ja Nikodemus vähän yllättyi tämän vastauksen kanssa. Quizás él esperaba, ¿no? Que Jesús le dijera, bueno, gracias Nicodemo, de verdad que tú eres el único que me aceptó. Mira, Ja ehkä hän odotti Jeesuksen sanomaan, että kiitos kun tuli tulokseni, että sinä olet ainoa, joka on muchos me rechazan, hyväksynyt. muchos me quieren apedrear, pero bueno, qué bueno que tú me aceptas. Että Jeesus olisi sanonut Por lo hänelle, menos como maestro. niin monet hylkää mua ja haluaa jopa kivittää mut, mutta sinä opettajana jopa hyväksyt minut. Että Jeesus oli vähän ylistänyt häntä. Se sorprendió con esa respuesta y Nicodemo reacciona con otra pregunta. Ja Nikodemus yllättyy tähän vastaukseen Jeesukselta ja sitten tulee toinen kysymys häneltä. ¿Cómo puede un hombre viejo nacer de nuevo? Että kuinka voi ihminen vanhana syntyä? ¿Puede acaso entrar por segunda vez en el vientre de su madre y nacer? Eikö hän voi mennä uudelleen äitinsä kohtuun ja syntyä? Y otra vez Jesús le va con otra respuesta. Ja jälleen Jeesus vastaa hänelle. Le dice bien claro, aquel que no naciere de agua y de espíritu no entrará en el reino de Dios. Jeesus vastaa hänelle, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. ¿Qué es lo que le estaba mostrando a Nicodemo? Mitä hän tässä osoittaa Nikodemukselle? Que Nicodemo era un hombre religioso. Että Nikodemus oli uskonnollinen ihminen. Tenía contacto con las escrituras, era un maestro, Hän oli opettaja, hänellä oli suhde kirjoituksiin, pero era un hombre religioso mutta hän oli vain uskonnollinen ihminen. que necesitaba conocer estos principios. Ja hänen oli tärkeää tulla tuntemaan nämä periaatteet. Le estaba dejando bien en claro Ja Jeesus oikein selkeästi nämä asiat halusi hänelle que el sanoa. requisito para entrar en el reino de los cielos Että mitkä on ne, niin kuin, miten päästään Jumalan valtakuntaan, millä vaatimuksilla. es nacer de nuevo. Että täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Amén, hermanos. Amen. Amen. Pero es también interesante, hermanos, cuando platicamos con la gente,
Mutta sisaret ja veljet on hyvin kiinnostavaa, kun keskustelemme ihmisten kanssa. Y cuando les hacemos una pregunta sencilla, Ja kysymme heiltä yksinkertaisen kysymyksen. si dejaras de existir en este día, Jos tänä päivänä sun elämässä loppuisi, ¿para dónde crees que te irías? ¿Para el cielo o para el infierno? niin minne ajattelisit olevasi matkalla? Olisitko menossa taivaaseen vai helvettiin? Muchos responden diciendo, yo me voy para el cielo. Ja monet vastaa tähän ja sanoo, että minä menen taivaaseen. Ah, qué interesante. ¿Y por qué te vas al cielo? Por favor, déjame saber. Ja sitten sanoo hänelle, että no mielenkiintoista, no miksi sä ajattelit olevasi menossa taivaaseen? Pues porque yo pertenezco a una iglesia. No, kun mä kuulun johonkin kirkkoon tai seurakuntaan. Mis padres me bautizaron cuando era niño. Mun vanhemmat kastoi mut, kun mä olin vauva. Me confirmé. Ja minä kävin ripillä. Voy a la iglesia una vez al año. Käyn kerran vuodessa kirkossa. En Navidad. Jouluna. Ah, espera, voy más veces. Cuando alguien se casa. Joo, käyn mä usein. Joku menee naimisiin. Ah, más veces, sí. Cuando alguien muere y hacen un servicio, ahí voy a la Ja iglesia. useammin, kun joku kuolee ja haudataan, niin silloinkin mä käyn kirkossa. Y creo en Jesús. Ja uskon Por Jeesukseen. eso me voy a ir al cielo. Ja siksi minä menen taivaaseen. Hay esas respuestas. Tällaisia vastauksia me saadaan. Otro tipo de persona responde, ¿y usted? Yo también me voy para el cielo, dice. Ja toinen tyyppinen ihminen sanoo, joo, mäkin menen taivaaseen. Porque yo soy bueno. Koska mä oon niin hyvä. Yo no le hago daño a nadie. Mä en tee pahaa kenellekään. Ayudo a los pobres. Autan köyhiä. Y bueno, sí, de verdad, pues dejé a mi esposa y me casé con otra, pero Dios es bueno, Dios me perdona. Joo, kyllä mä jätin vaimoni ja menin naimisiin toisen kanssa, mutta Jumala on hyvä, hän antaa anteeksi. Y además voy a alguna iglesia también. Ja mä käyn jossain kirkossa seurakunnassakin. Ese tipo de respuestas hay, hermanos. Tämän tyyppisiä vastauksia on. Gente religiosa por todas partes. Joka puolella on uskonnollisia ihmisiä. Pero también Mutta, gente religiosa dentro de las iglesias cristianas. mutta on myöskin uskonnollisia ihmisiä kristillisissä kirkoissa. Y algunos responden con una convicción que casi te convencen. Ja sitten jotkut ihmiset puhuu sulle sellaisella varmuudella, että melkein tulet vakuutetuiksi. Yo me voy para el cielo. Minä menen taivaaseen, he sanoo. Porque un día recibí a Jesús. Koska eräänä päivänä otin Jeesuksen vastaan. Ah, ese día, dice. Ai, voi sitä päivää. Ah, hasta te quieren sorprender. Wow, uno puede decir, este es espiritual. Ja sitten sulle tulee sellainen tunne, että tämä henkilö on niin hengellinen. Si hablas un poquito más con ellos y te dicen, y disculpa, ¿dónde te congregas? Ja sitten kun puhut vähän pitempään hänen kanssaan ja kysyt, missä käyt? Missä Ah, sä- yo tengo como 5 congregaciones. Ei, mulla on ainakin 5 seurakuntaa, missä Yo, mä käyn. sí, 5 congregaciones. Ai, 5 Interesante. seurakuntaa, missä käyn. Yo voy así Mä por käyn, diferentes iglesias. mä käyn erilaisissa kirkoissa seurakunnissa. Y están seguros, según ellos, que van a ir para el cielo. Ja sitten he ovat sitä mieltä ja ovat varmoja, että ovat matkalla taivaaseen. O sea, en otras palabras, son turistas espirituales. Eli ne on tämmöisiä hengellisiä turisteja, voi sanoa. Van donde les parece bonito. He ¿No? menee sinne, missä heistä tuntuu niin kauniilta. No van donde les dan palabra. Ei mene sinne niinkään, missä on Jumalan sana todella esillä. O hay otros que dicen, sí, yo me voy para el cielo. Ja joku saattaa sanoa, että minä menen taivaaseen. Pero cuando uno conversa un poquito con ellos, resulta que son cristianos, pero submarinos. Ja sitten kun sä jonkun aikaa keskustelet heidän kanssaan, niin sä huomaat, että ne on Que tällaisia aparecen y desaparecen. semmoisia sukeltajakristittyjä, Aparecen y desaparecen. jotka tulee välillä pinnalle ja sitten ne taas uppoaa ja sitten ne No on taas son välillä constantes. kristitty. Ei ne on niin kuin pysy siinä uskovaisuudessa. Son personas religiosas Ne on uskonnollisia ihmisiä, que no han nacido de nuevo. jotka eivät ole syntyneet uudesti. Y así hay gente, cuando se toca estos temas, por ejemplo, Ja kun tällaisia ihmisiä on ja kun puhutaan y dicen, näistä son asioista, cosas muy básicas, por favor. ja sitten ne sanoo, ei no näähän on ihan Cosas muy perusasioita. elementales. Näähän on niin, jos sitä ihan Yo perusasioita. quiero cosas más profundas, Mä dice. haluan oppia Raamatusta jotain paljon syvällisempää. Alguien me dijo, este tipo de temas es comida para niños. Ja sitten joku sanoo mulle, että tämähän on lasten ruokaa, mistä puhutaan nyt. Pero tal persona que despreciaba este tipo de mensajes, Ja sitten sellainen ihminen, joka niin kuin väheksyy se divorció, se tällaista volvió a casar, viestiä, niin sitten se erosi ja meni naimisiin, vive en la iglesia y en el mundo. elää seurakunnassa, elää maailmassa. Son personas que no han nacido de nuevo. Sellaisia ihmisiä, jotka eivät ole syntyneet uudesti ylhäältä. Por eso nosotros tenemos que ver la palabra como nuestro Señor nos da ejemplo, hermanos, que le habló lo preciso a Nicodemo. Ja sen takia on tärkeää, että me näemme Jumalan sanasta, miten tarkan esimerkin Jeesus antaa Nikodemukselle tässä Raamatussa. Le mostró la necesidad imperante que tenía Nicodemo. Ja hän osoitti Nikodemukselle sen syvän tarpeen, joka hänellä oli. Él era un religioso, Hän oli uskonnollinen, pero no estaba yendo para arriba. mutta hän ei ollut matkalla ylös. Porque ningún religioso puede ir arriba. Koska kukaan uskonnollinen ihminen ei ole matkalla Porque ylös. ninguna religión salva.
Koska mikään uskonto ei pelasta. El único que salva Ainut, joka es pelastaa, Jesucristo. on Jeesus Kristus. Él lo dijo bien claro. Hän sanoi sen niin selvästi. Yo soy el camino, Minä olen la verdad minä y la olen vida. totuus ja minä olen elämä. Ese es el principio de nuestro caminar. Ja tämä on se alku meidän tiellemme. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Eso es lo que necesitamos que la gente conozca, hermanos. Ja tämä on se, mitä ihmisten täytyy tulla tuntemaan. Hoy en día hay teólogos muy profundos, dicen ellos, Ja tänä päivänä on hyvin tämmöisiä syvällisiä que ya no predican teologioita. estas cosas. Ja he eivät enää näitä asioita julista. Por eso que hay esa muerte dentro de las iglesias. Ja sen takia seurakunnissa on sellainen kuolema. Esa muerte espiritual, no hay vida. Hengellinen kuolema, ei ole elämää. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Entonces vemos que acá Nicodemo Tässä me nähdään Nikodemus, se da cuenta että hän huomaa. cómo se puede hacer esto. Él responde y reacciona con una pregunta. Ja hän huomaa, miten tämä kaikki tapahtuu, ja hän kuuntelee ja vastaa sitten kysymyksellä. ¿Cómo se puede hacer esto? Miten tämä on mahdollista? Puedo nacer de nuevo. Miten voinko mä syntyä uudesti? Y nuestro Señor Jesucristo dice, pero eres tu maestro de Israel y no sabes esto. Ja Jeesus sitten sanoo hänelle, että mutta sinä olet Israelin opettaja, etkö tätä tiedä? Es muy interesante esto, hermanos, Tämä on erittäin mielenkiintoista sisällöstä, porque hoy en día koska tänä päivänä hay personas on ihmisiä, que están ejerciendo hasta ministerios, están de pastores, jotka ovat jopa palvelutehtävissä, on ehkä pastoreita, porque hicieron un curso. koska hän on käynyt jonkun Se kurssin. fueron a la universidad de teología, He meni yliopistoon teologiseen, les inflaron el pecho de conocimiento. ja heidän Vuelven, rintakehänsä täyttyi tiedosta, heidän päänsä täyttyi tiedolla. acá viene el teólogo. Ja tässä tulee sitten se teologi, he ovat sitä mieltä itsestään. No tenemos nada en contra del conocimiento bíblico, Ei meillä ole mitään Jumalan sanan tuntemista porque hay vastaan, teología también sana. koska on olemassa teologia, joka on tervettä. Lo que quiero decir es que hay personas que están ejerciendo, pero no han tenido esta experiencia del nuevo nacimiento. Mitä mä haluan sanoa, että on ihmisiä, jotka on julistajia, mutta he eivät ole syntyneet uudesti ylhäältä. Por eso que el estado de la iglesia está así, en muchos lugares mundana, Ja siksi seurakunnassa muriendo en muchos lugares, on niin paljon sellaista niin kuin maailmallista menoa ja kuolemaa. porque sacaron o un pastor termina su carrera, Ja joku puesto por pastori Dios, sai opiskelunsa loppuun, nacido de nuevo, ja aina he ottivat pois jonkun pastori, joka oli syntynyt uudesti ylhäältä, joka oli parte con el Señor, todellinen julistus, ja hän meni sitten Herran y kanssa. la iglesia pone otro pastor. Ja sitten seurakunta laittaa toisen pastorin. Pero si es una iglesia que es dirigida por el Señor, Mutta jos on Herran johtama seurakunta, si hay un liderazgo guiado por el Señor, ja jos johtajat on Jumalan johdossa, pues pondrán un pastor niin he tulee laittaa sellaisen pastorin, que primeramente haya dado fruto, joka ennen kaikkea haya nacido de nuevo. joka on ennen kaikkea, jossa on näkyvissä parannuksessa Claro, obviamente que tenga conocimiento. ja että hänellä on tietoa. Porque, hermanos, tenemos que ver con detalle esto. Nicodemo reaccionó con una pregunta, ¿qué puedo hacer? ¿Cómo se hace esto? Ja Nikodemus vastasi Jeesukselle kysymykseen, miten tämä tapahtuu, miten se on mahdollista. Aquí tenemos que ver un poquito, hermanos, lo que pasó en el jardín del Edén. Tässä meidän pitää vähän tutkia siihen, mitä tapahtui Edenin paratiisissa. Nosotros sabemos por la escritura, Kirjoitusta me tiedämme, cuando Adán cayó, kun Adam sortui, pecó, kun teki syntiä, Eva perdón, y fue inducido también Adán a pecar. eli Eeva teki syntiä ja sitten hän sai johdatetuksi Adaminkin tekemään syntiä. Y el Señor lo dijo claramente, Ja Herra sanoi hyvin selvästi, el día sinä päivänä, que tú comieres del árbol de la ciencia, del bien y del mal, ese día morirás. että sinä päivänä kun sinä syöt tuosta hyvän ja pahan tiedon hedelmästä puusta, niin sinä kuolet. Y yo les pregunto, hermanos, ¿ese día murieron Adán y Eva? Niin mä kysyn teiltä sisaret, että kuolivatko Adam ja Eeva tuona päivänä? ¿Qué pasó? Mitä sitten tapahtui? Aquí también hay muchas cosas que podemos ver, pero bueno, estamos viendo lo del nuevo nacimiento, pero quiero ver un poquito esto de lo de la caída. Eli tässä tapahtuu monia asioita, mutta me puhutaan nyt uudesti syntymisestä, mutta puhun vähän aikaa tuosta O lankeamusta. sea, Adán pecó Eli Adam teki syntiä y por el pecado entró la muerte. ja sen synnin takia tuli kuolema. Adán no murió físicamente en ese momento, Adam ei kuollut tuossa hetkessä fyysisesti, porque vivió 930 años más. koska hän eli 930 vuotta Tuvo lisää. hijos e hijas, Hän sai tyttöjä ja poikia, pero sí él murió espiritualmente, mutta hän kuoli hengellisesti tuossa. porque la muerte es separación de Dios. Koska kuolema on ero Jumalasta. Aunque hay algunos que tienen una doctrina, ¿no?
un poco Vaikka raro. joillakin on vähän mielenkiintoinen Dicen, oppi. nosotros somos almas vivientes. He sanoo, että me olemme tämmöisiä eläviä sieluja. Es verdad, la palabra dice ahí en Génesis. Y el Señor, Jehová Dios sopló aliento de vida y el hombre fue un alma viviente. Eli ensimmäinen Mooseksen kirja kyllä sanoo meille, että Jumala puhalsi meihin elämän hengen ja teki meistä eläviä sieluja. Es verdad, es bíblico. Se on totta, se on raamatullista. Pero también la Biblia dice que somos espíritu, alma y cuerpo. Mutta Raamattu sanoo myöskin meille, että meissä on henki, sielu ja ruumis. O sea, ¿por qué tenemos que ver este detalle, hermanos, que el hombre murió espiritualmente? Miksi meidän täytyy katsoa tämä yksityiskohta, että ihminen kuoli hengellisesti? Y hay muchos pasajes que refuerzan estas doctrinas. Ja on monia jakeita, jotka näitä oppeja vahvistaa. ¿Se acuerdan cuando Jesús le dijo, dejad que los muertos entierren a sus muertos? Muistatteko, kun Jeesus sanoi, että antakaa kuolleiden haudata kuolleensa? Y Pablo dice en Efesios capítulo 2, en el verso 1 dice, y él os dio vida. Ja Paavali sanoi Efesolaiskirjeeseen, että hän antoi heille elämän. Cuando estabais muertos en vuestros delitos y pecados. Hän antoi teille elämän, kun olitte kuolleita synneissänne ja pahuuksissanne. O sea, los que están sin Dios, viviendo en el pecado en el mundo, Eli ihmiset, jotka elää ilman Jumalaa maailmassa synnissä, son personas muertas espiritualmente. he ovat hengellisesti kuolleita. ¿Y cómo se puede ver? Incluso se puede ver eso, hermanos. Ja miten sen voi nähdä? Sen voi nähdä, sisarut ja veljet. Por ejemplo, ellos no desean conocer a Dios, porque están muertos. He eivät halua tulla tuntemaan Jumalaa, koska he ovat kuolleita. Les aburre leer la Biblia. Heistä on ikävystyttävää lukea Raamattua. Y muchos otros detalles. Vienen a un culto, si no han nacido de nuevo, se aburren, se cansan. Eli he tulee seurakuntaan, monia yksityiskohtia voi sanoa, he tulee ja he ikävystyy seurakunnassa. O sea, la muerte entró al hombre. Eli kuolema tuli ihmiseen. Y por eso Jesús le estaba hablando de la necesidad de nacer de nuevo. Ja siksi Jeesus puhui Nikodemukselle tarpeesta syntyä uudesti. Y para nosotros es una necesidad imperante también esto, hermanos. Ja se on myöskin meille, sisaret ja veljet, erittäin tärkeä, tarpeellinen asia. Porque a menudo vendrán personas a la iglesia. Koska jatkuvasti tulee ihmisiä El seurakuntaan. Señor traerá las almas. Herra tuo sielut seurakuntaan. Pero nosotros queremos verlos nacer de nuevo. Mutta me haluamme nähdä heidän syntyvän Queremos ver uudestaan. esos cambios. Haluamme nähdä sen muutoksen. Porque ¿de qué sirve juntar gente, hermanos? Koska mitä hyötyä siitä on, jos ihmisiä tulee kokoon. Juntarlos, pero la gente no cambia. He tulee yhteen, he tulee kokoontua, mutta he eivät halua muuttua. Siguen con las mismas situaciones. He jatkavat samoissa elämäntilanteissaan. No, eso no puede ser, hermanos. Näin se ei voi olla, siskot ja veljet. Tenemos que ver estos principios bíblicos. Meidän on tärkeää tarkastella näitä raamatullisia periaatteita. Podemos ver entonces acá, hermanos, que el pecado produjo la muerte. Eli me voidaan nähdä tässä, että synti sai aikaan kuoleman. Y Nicodemo le pregunta, ¿cómo se puede hacer esto? Ja Nikodemus kysyy, miten tämä voi tapahtua? ¿Y cómo es que una persona nace de nuevo? Eli miten ihminen voi vanhana syntyä uudestaan? Es una pregunta. Se on kysymys. Ya vimos una parte como el pecado entró por Adán. Ja me voidaan nähdä, että Aadamin kautta tuli synti. Y la palabra continúa diciendo, la paga del pecado es muerte. Ja Raamattu jatkaa ja sanoo, että synnin palkka on kuolema. Pero también la palabra dice, hermanos, Mutta myöskin Raamattu sanoo meille siis, cuando una persona se arrepiente, eli jos ihminen tekee al escuchar la palabra, kun hän kuulee Jumalan sanan, por eso es importante predicar la palabra. ja siksi on tärkeää sanata sanaa. Cuando predicamos las buenas nuevas, Kun me julistamme hyviä uutisia, cuando confrontamos por la palabra al hombre pecador, kun me kohtaamme syntisen ihmisen cuando Jumalan esta persona sanalla, es redarguida por su pecado, ja kun hän tulee syntinsä kautta niin kuin es convencida de pecado por el Espíritu Santo, haluaa kääntyä synnistä pyhän hengen kautta, cuando esta persona llora por su pecado, kun tämä ihminen itkee syntejään, ¿cómo fui capaz de pecar contra ti, Señor? kuinka pystyin tehdä, Herra, sinua vastaan syntiä, Se arrepiente. kun hän tekee parannusta, Hay un arrepentimiento genuino kun on semmoinen aito parannuksen teko hänessä, y se aparta del pecado ja hän haluaa hyljätä syntiä, y abre su corazón avaa sydämensä, para recibir ottaa sen vastaan, a Jesucristo Jeesuksen Kristuksen, como su Señor y Salvador. Herrana ja pelastajana. Si esa persona lo ha hecho con sinceridad, Jos hän on tehnyt tuon La palabra aidosti, dice Jumalan sana sanoo, que el Espíritu Santo opera en esa persona. Pyhä Henki tekee työtä tuossa Porque el ihmisessä, nuevo nacimiento koska uudesti synty no es algo del hombre, ei ole jotain ihmistä, es algo operado por el Espíritu vaan se on Santo. Pyhän Hengen tekemää. Cuando un alma se arrepiente, Kun sielu tulee, cuando un alma parannuksen pide tekoon, perdón por sus pecados, pyytää anteeksi syntejään, entonces Dios opera
genera el nuevo nacimiento de esa Niin persona. Jumala saa aikaan tuon uudesti syntymisen. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Esa experiencia personal, hermanos, Ja tämä henkilökohtainen kokemus, la tenemos que tener cada uno de nosotros. jokaisen meistä me tarvitsemme sitä. En algunos casos es un poco, por ejemplo, yo tengo 2 niños. Joissakin tapauksissa se on vähän, esimerkiksi mulla on 2 lasta. Ellos nacieron en un hogar cristiano, Ja he syntyivät uskovaisen pero perheeseen. ellos crecerán, Ja he tulee kasvamaan. ellos escucharán palabra, He kuulee Jumalan sanaa. aprenderán muchas cosas de la Biblia, He tulee oppimaan paljon Raamatusta. pero aún ellos necesitan tener esta experiencia. Mutta jopa he tarvitsevat tämän kokemuksen uudesti. Porque ellos no serán cristianos automáticamente. Koska heistä ei tule automaattisesti kristittyjä. Tienen que tener esa experiencia del nuevo He nacimiento. tarvitsevat uudesti syntymisen kokemuksen. ¿Y cómo podemos darnos cuenta Ja miten me voidaan huomata se? si una persona ha nacido de nuevo o no? Miten me tiedetään, että joku on syntynyt uudesti tai ei ole Porque syntynyt? hay evidencias, hermanos, y eso es lo que queremos hablar un poquito el día de hoy. Ja se, mistä me halutaan tänään puhua, että se uudesti syntyminen, siitä on todisteita, se näkyy. Hay diferentes tipos de personas dentro de la iglesia. Seurakunnassa on erilaisia ihmisiä. Hay personas que nacidas de nuevo, como estamos mencionando, Eli seurakunnassa on niitä ihmisiä, niin kuin mä mainittu, jotka on syntyneet uudesti ylhäältä. que se gozan adorando al Señor, Jotka iloitsee, kun ne saa que se palvella. deleitan con la palabra Ja he nauttii Jumalan sanasta. y muchas veces dicen, yo quiero seguir escuchando palabra. Ja he monesti sanoo, että hei, mä haluan jatkaa vielä kuunnella Jumalan sanaa. Pero hay otro tipo de personas que están en la iglesia también, Ja on toisenlaisia ihmisiä, jotka myöskin on seurakunnassa. hasta pueden ser constantes en la iglesia, Ja he voi olla jopa aktiivisiakin seurakunnassa. He Pero- käyvät siellä paljon. pero no disfrutan los momentos de alabanza. por Mutta he ejemplo. eivät nauti esimerkiksi siitä, kun me ylistämme Herraa. No disfrutan la palabra, He eivät nauti Jumalan sanan julistuksesta. se cansan He väsyy siihen. y miran a la izquierda y a la derecha, dicen, cuánto no me gustaría ser como ellos. Ja sitten ne katselee oikealle ja vasemmalle ja sanoo, että kyllä mä haluaisin olla niin kuin joku ¿Por qué yo no toinen. soy como ellos? Miksi mä en ole tuollainen niin kuin Si he vengo on? todos los días a la congregación. Mähän käyn joka päivä seurakunnassa. Les puedo contar un poquito el testimonio de un joven. Kerron vähän todistusta erään Hijo de nuoren pastor. elämästä. Erään pastorin Ya pojan él es un jovencito, elämästä. Ja nyt hän on jo nuori mies. también es un gran colaborador dentro de la iglesia ahora. Ja hän on myöskin nyt innokas Herran seuraaja ja tekee työtä siellä seurakunnassa. Yo me acuerdo ese testimonio que él decía, yo estaba en la iglesia. Ja mä muistan hänen todistuksensa, hän kertoi, mä olin Yo seurakunnassa. siempre estaba en la iglesia. Mä olin aina seurakunnassa. Pero cuando yo miraba a los hermanos, Mutta kun mä katselin sisaria veljiä siellä, yo me daba cuenta que yo no era lo mismo, o yo no sentía lo mismo que ellos. mutta mä huomasin, että mä en tunne samoin kuin he tuntevat. Mi mente estaba en otras cosas. Mun mieleni oli muualla. Yo nunca había pisado una discoteca, Mä en ollut koskaan elämässäni käynyt missään nunca había tomado diskossa un trago, tai ottanut jotain ryypännyt. pero yo me sentía como obligado en la iglesia. Mutta mulla oli jonkunlainen semmoinen pakon tunne siellä seurakunnassa. Y él luchaba con esto. Ja mä taistelin sen kanssa. Y él decía, pues yo no pecaba no porque era bueno, Mä en tehnyt syntiä, mä olin hyvä ihminen. sino por la moral que mis padres me habían inculcado. Mä en tehnyt syntiä sen moraalin takia, mitä mun vanhempani oli mulle opettaneet. Pero cuando él tuvo esta experiencia, hermanos, Mutta sitten kun hän sai tämän kokemuksen, él mismo testificaba, niin hän puedo itse sentirme todisti, libre. että mä olen vapaa nyt. El primero en llegar en el culto, Hän oli ensimmäisenä colaborando kokouksessa con su padre, que es pastor, ja rukoili isänsä kanssa, joka on pastori. y también predicando ya en el templo Ja también. sitten myös myöhemmin hän julisti siellä. Un gran temppelissä. colaborador. Ja hän oli suuri tämmöinen Herran palvelija. Amén, hermanos. O sea, no todo aquel que está en una iglesia está ya para irse para arriba. Eli ei kaikki, jotka on seurakunnassa, niin ei ne ole vielä valmiit kohtaamaan Herraa, lähtemään ylös. Hay cosas que pueden mostrar que una persona no ha nacido de nuevo. On asioita, joista voi nähdä, että ihminen ei ole syntynyt uudesti. Otras cosas que podemos ver también, que personas que están en la iglesia, Ja sitten on sellaisia ihmisiä, jotka on seurakunnan, mitä me voidaan nähdä. pero están con otros objetivos. Mutta he on siellä jotain muuta tarkoitusta varten. El objetivo de ellos no es alimentarse de la palabra. Heidän syynsä olla seurakunnassa ei ole tulla ravituksi Jumalan Van sanasta. muchas veces van hasta por, como dije ya, por religión. He voi mennä sinne vaikka jopa sen uskonnon takia. La religión cristiana. Eli kristillinen uskonto. Amén. Amen. No hay cambio en sus vidas. Heidän elämässään ei ole muutosta tapahtunut. Porque es evidente, hermanos, cuando un niño nace, Koska se on ihan nähtävää, että kun lapsi syntyy, crece, kasvaa, se reproduce niin hän sitten myöhemmin tuottaa y en su tiempo muere. ja sitten kuolee.
no se ve ese desarrollo. Eli tätä samaa niin kuin, tämmöistä kehitystä ei näy. Puede estar 5 años, 10 años dentro de una congregación, pero hay que seguir cambiándole pañales espiritualmente. Eli tämä ihminen voi olla 50 vuotta seurakunnassa, mutta hengellisesti hänelle edelleen vaihdetaan niitä vaippoja. O sea, no hay evidencia de que esa persona ha nacido de nuevo. Eli ei ole näkyvissä todistetta siitä, että tämä ihminen on syntynyt uudesti. Gloria a Dios, hermanos. Kunnia Jumalalle, sisaret ja veljet. Podemos también mencionar, hermanos, Me voidaan myöskin mainita, que las evidencias de que una persona, että se niin kuin, todiste siitä, että ihminen, o sea, yo estoy hablando dentro de la iglesia, mä hermanos, puhun nyt seurakunnan sisällä, porque hay personas que se están engañando a sí mismas. koska on ihmisiä, jotka niin kuin, huijaa itseään. Tienen nombre de cristianos, Heissä on kristityn nimi, pero no viven como tal. mutta eivät elä sitä kristityn elämää. Por ejemplo, ¿cómo es posible que uno se llame cristiano Koska miten on mahdollista esimerkiksi, että joku kutsuu itseään kristityksi, y siga encadenado? mutta hän on edelleen kahleissa. Por ejemplo, siga tomando. Esimerkiksi hän edelleen juopottelee. Todavía tiene sus latitas de cerveza escondidas. Hänellä on siellä piilossa aina niitä kaljan tölkkejä. Pero él dice, no, una copita no pasa nada. Ja hän sanoi, että no ei, silloin nyt yksi tuoppi silloin tällöin, ei silloin väliä. Son gente engañada. Ne on semmoisia ihmisiä, jotka on vähän niin kuin huijauksessa. En una oportunidad me encontré con un hermanito que nos visitó allá en Marijam. Mä muistan erään veljen, joka siellä Marianhaminassa kävi meidän luonamme. Él nos visitaba algunas veces. Hän kävi joitakin kertoja meidän luona. Y él me dijo, estaba un poco enojado, ¿no? Ja hän oli vähän vihainen. Y dijo, ¿sabes qué? Fui a una fiesta, Ja hän sanoi, että tiedätkö mitä, kävin eräässä juhlassa. a una discoteca, dice. Eräässä diskossa hän sanoi. Él nos visitaba Hän kävi siellä meidän seurakunnassa. alguna vez, no era miembro ahí. Ei Y ¿sabes qué? Me dice, justo en esa fiesta encontré a mi líder. Ja sitten hän sanoi, että juuri tuossa juhlassa diskossa mä tapasin mun Tenía johtajan. un vaso de cerveza, estaba muy contento. Ja hänellä oli kaljatuoppi kädessä ja hän oli niin tyytyväinen. Estaba bromeando ahí con unas chicas, Ja hän siellä vitsaili muutamien mal tyttöjen vestidas, kanssa, minifalda y todo, de jotka fiesta. oli siellä minihameissa ja muuta. Y yo le dije, pero tú el otro día en la iglesia oraste por mí. Ja sitten, mutta sä eräänä päivänä seurakunnassa jossakin rukoilit jonkun puolesta. Incluso me impusiste las manos y oraste por mí. ¿Qué haces acá? Le dijo. Ja sitten se oli sanonut sille kaverille, että sä rukoilit mun puolesta ja panit käden mun päälle. Mitä sä täällä teet Ya täällä dijo, es que tú no diskossa? entiendes. Esto no es malo Ja realmente. sitten tää hänen niin sanottu Eli henkilön komia, johtajansa sanoi, että sä et ymmärrä, että ei tää nyt niin paha ole, sä et vaan ymmärrä vaan mistä on kysymys. Ese tipo de historias no son inventadas, hermanos. Ja tällaiset kertomukset näin jo keksitty. Con algunos de esos. Otro jovencito que me dijo Näin tapahtuu. casi la misma historia. Ja toinen nuori kertoi lähes samalla Encontré a mi líder con un vaso de cerveza. Este tiempo de verano. Ja hän kertoi, että kesällä hän oli tavannut hänen hengellisen johtajansa jossain Realmente esto no es malo. Ei kaikki nyt on niin pahaa. Son cosas que están mostrando de gente que está en la iglesia, Tällaisia asioita tapahtuu jopa ihmisille, jotka on sanoo olevan seurakunnassa. pero que no han tenido esta experiencia del nuevo nacimiento. Mutta he eivät ole todella syntyneet uudesti. Gente amarrada a esclavitud todavía. Ne on sellaisia ihmisiä, jotka elää vielä semmoisessa orjuudessa ja katkeruudessa. Es verdad que el Señor nos trae a su casa en diferentes condiciones. On totta, että Herra tuo meidät hänen kotiinsa, Herran huoneeseen erilaisista elämäntilanteista. Pero también es verdad que Él nos liberta. Mutta myöskin totta on, että Herra vapauttaa meidät. ¿Cómo es posible que haya gente que está dentro de las iglesias pero todavía atadas a la pornografía? Miten on mahdollista, että seurakunnissa on ihmisiä, Pero dicen que jotka son käy siellä cristianos. ja sanovat olevansa uskovaisia, mutta silti he ovat pornografian siteissä. Esa gente se está engañando. Tällaiset ihmiset vähän niin huijaa itseään. Esa gente no ha nacido de nuevo. He eivät ole syntyneet uudesti. ¿Cómo es posible, hermanos, Miten on mahdollista, sisaret ja veljet, que haya gente que dice ser cristiana että ihmisiä, jotka sanovat olevansa kristittyjä y nacida de nueva ja sanovat olevansa uudesti syntyneitä, y tenga demonios? ja sitten he sanovat, tai heissä on demoneita. Y todos los cultos les llaman, pasen para el frente Ja sitten heitä kutsutaan siellä seurakunnan kokouksissa y les eteen. ministran ahí, Heitä les palvellaan tumban ja he kaatuvat sinne. y se dan vueltas. Ja he kulkevat siellä ympäriinsä, pyörivät ympäriinsä. Todos los cultos el mismo show. Joka kokouksessa tämä sama show näiden samojen Y se ihmisten levanta y kanssa.
ahora sí me siento libre. Ja sitten he nousevat ja sanovat, nyt mä olen vapaa. Al siguiente día vuelven a pecar. Ja seuraavana päivänä he jälleen tekevät La misma syntiä. situación. Ja sama tapahtuu. Eso no puede ser, hermano. Ei näin voi olla todella uudesti Y syntyneitä. ellos creen que son nacidos de nuevo. Ja he ajattelevat olevansa. Y cuando uno habla estos temas Ja sitten kun puhutaan näistä o de esta aiheista forma, tällä tavalla, dice tal persona no tiene amor. niin sanotaan, että Tal persona no me ama. sillä ihmisellä ei ole rakkautta. Yo se ei quiero que me rakasta. hablen del amor de Cristo, dicen algunos. Ja he sanovat, että he eivät näe Jeesuksen Kristuksen rakkautta. Claro que sí hablamos del amor de Cristo. Totta kai me haluamme rakastaa Jeesuksen Kristuksen rakkaudella. Pero hay personas que necesitan entender que están viviendo Mutta on ihmisiä, joiden on tärkeää ymmärtää, että he elävät en pecado. synnissä. Que es mucho peor todavía estando en la iglesia, hermano. Joka on vielä pahempi silloin, kun ihminen ajattelee olevansa No podemos seurakunnassa permitir eso, no podemos admitir Ei me voida, meidän täytyy vain niin kuin, me ei voida sallia sitä, meidän täytyy niin kuin que la contaminación entre en la iglesia. ettei niin kuin, tuomio tule seurakunnalle. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Esta batalla, hermanos, la tenemos. Tämä taistelu on meille, sisaret ja veljet. Hay un montón de gente que por ejemplo, que no tiene una casa espiritual, On paljon ihmisiä, joilla ei ole hengellistä kotia. que dicen, yo soy mi pastor, Ja he sanovat, minä olen pastorini, paimeneni, nadie me mandará. kukaan ei voi minua määrätä. La palabra dice, yo soy Jehová mi pastor, nada me faltará, pero ellos han cambiado eso. Raamatun sana sanoo, että Herra on minun paimeneni, ei Yo soy minusta mi mitään pastor, puutu, mutta nadie me manda. he sanovat, että minä olen No oma se pastorini, sujetan a ja nadie. kukaan ei voi minua määrätä. Son personas que no han nacido de nuevo. Ne on sellaisia ihmisiä, jotka eivät ole todella syntyneet uudesti. Porque tiene que haber un orden en la casa del Señor. Koska Herran huoneessa on järjestys. Amén, hermanos. Amen, sisaret ja veljet. Vemos acá claramente lo que el Señor le está dando a Nicodemo. Tässä me voidaan selvästi nähdä, mitä Herra puhuu Nikodemukselle. Entonces, si vemos un poquito, hermanos, entonces, ¿cuáles son las evidencias Eli mitkä on ne todisteet de que una persona ha nacido de nuevo? siitä, että ihminen on syntynyt uudesti? Lo primero que menciona la palabra, bueno, hay muchas cosas, vamos a ver algunas. On monia asioita, mutta ensimmäinen asia, mikä Raamatun sana sanoo. En 1 de Juan, en el capítulo 5 dice, Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku en el capítulo 5, verso 4 dice, jae 4 sanoo. todo lo que es nacido de Dios vence al mundo. Eli jokainen, joka on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Y esta es la victoria que ha vencido al mundo, nuestra fe. Ja se on meidän voitto. Luepa se Lauri sieltä. Ja tämä on se voitto, joka on maailman voittanut, meidän uskomme. Está bien claro, ¿cierto? Todo lo que es nacido de Dios vence al mundo. Eli jokainen, joka on syntynyt Jumalasta, voittaa ¿Y maailman. qué es el mundo? Ja mikä se maailma on? Amén. La vanidad, todo lo que está en el mundo, los deseos de los ojos, Eli silmien los deseos de la carne, lihanpyyntö, la vanagloria de la vida. kaikki elämän korskeus. El que es nacido de Dios vence todo eso. Eli joka on syntynyt Jumalasta, voittaa nämä asiat. No por fuerza propia, obviamente, Totta kai ei omalla voimallaan, sino por la fe en Jesucristo. vaan siinä uskossa, mikä hän on Jeesus Por eso que es inaceptable, hermanos, que alguien diga, yo soy cristiano, pero no me juzgues porque tengo unos pecadillos por ahí. Eli on ihan mahdotonta, että joku sanoo, että minä olen uudesti syntynyt, ja sitten sanoo, että mutta älä tuomitse minua, vaikka mulla on vähän noita pikkusyntejä tuolla. Es inaceptable, hermanos. Sitä ei voi hyväksyä. Siis Aún hay ciertas denominaciones que no creen en la santidad. on olemassa oppeja, jotka eivät usko pyhyyteen. Dicen, nadie puede ser santo. He sanovat, että ei kukaan voi olla pyhä. Tú eres santo. Oletko sinä pyhä? A ver, algunos preguntan, ¿tú eres santo de verdad? Ja sitten he kysyvät, että oletko ihan tosissaan Nadie pyhä? puede ser santo. Ei kukaan voi olla Todos pyhä. pecamos, dicen. Kaikkihan me tehdään syntiä, niin joku sanoo. Está bien que una persona en el mundo hable eso, ¿no? On ihan hyvä, jos joku Pero hay maailmassa cristianos que hablan de esa sanoo forma, tämän. no creen en la santidad. Mutta on uskovaisia, jotka eivät usko pyhyyteen. Porque nosotros sabemos que no somos santos por fuerza propia, Koska me tiedämme, ettemme ole por algo que pyhiä hicimos. omasta voimastamme, sen takia mitä me olemme itse Somos tehneet. santos Me por lo olemme que pyhiä. Cristo Jesús hizo en la cruz del Calvario. Sen takia mitä Jeesus Kristus on tehnyt Él pagó por nuestros pecados, Él nos limpió, Hän pesi meidät verellään, meidän syntimme, hän Él puhdisti. nos lavó, Él nos justificó, Ja hän vanhurskautti meidät. Él nos santificó. Eli hän pyhitti Y meidät. por la fe nosotros somos santos. Ja uskon kautta me olemme pyhiä. Es verdad que no somos perfectos totalmente como Dios quiere, Emme vielä ole Mientras estemos en esta tierra. Ihan olen tässä maassa, niin kuin Jumala haluaisi. pero en nuestro corazón anhelamos ser perfectos. Mutta meidän sydämessä me halajamme, kaipaamme olla Cada vez que nos equivocamos en algo nos duele. Ja joka kerta kun teemme virheitä, me kärsimme siitä. No tomamos unas cosas, pero nadie es perfecto, bueno, lo vuelvo a hacer. Emme ajatella sitä niin, että No. eihän kukaan ole täydellinen, ei sillä ole väliä. No, hermanos, todo lo que es nacido de Dios
vence al mundo. Ei, vaan jokainen, joka on syntynyt uudesti, hän voittaa maailmaa. Y en Romanos capítulo 8, verso 13 también dice, porque si vivís conforme a la carne, moriréis. Eli Romanos 8, romalaiskirja 8, 3 sanoo. Porque si vivís, estoy leyendo una parte del texto, porque si vivís conforme a la carne, moriréis. Mas si por el Espíritu hacéis morir las obras de la carne, viviréis. Sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää teidän kuoleman, mutta jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, niin saatte elää. Gloria a Dios. La persona que ha nacido de nuevo, Eli ihminen, joka on syntynyt uudesti, amén, va a crucificar, va a pisotear las obras de la carne. niin hän haluaa ristiinnaulita, hän haluaa tallata jalkoihinsa ne lihan teot. Lo dice claro, por el Espíritu hacéis morir las obras de la carne. Eli tässä sanotaan selvästi, hengellä kuoletatte ruumiin teot. Estas son las evidencias de una persona que ha nacido de nuevo. Ya no está practicando el pecado. Eli nämä on niitä, mistä näkee, että ihminen on syntynyt uudesti, eli hän ei halua enää harrastaa syntiä. Porque dice claramente, el que practica el pecado es del diablo, dice la palabra. Koska Raamattu sanoo selkeästi, että kuka harrastaa syntiä, hän on vihollisesta. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Y también tenemos otro verso que habla de esto. Ja vielä on toinenkin jae, kolmaskin jae, joka puhuu tästä. En 2 Corintios capítulo 5, verso 17 dice, Toinen korintolaiskirje 5:17. dice, de modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es. Ja jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Las cosas viejas pasaron, y aquí todas son hechas nuevas. Kaikki vanha on kadonnut ja kaikki uusi osia on tullut. Una vez más, si puede leerlo por favor en finlandés también. Elikkä sillä jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Ja tämän espanjankielisen käännöksen mukaan sanoo, että se mikä on vanhaa on kadonnut ja kaikki on tehty uudeksi. Gloria a Dios. Acá lo dice claramente. Si alguno está en Cristo, nueva criatura es. ¿Qué es nuevo? Tässä sanoo ihan selkeästi, että jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Es la persona regenerada. Eli hän on Es la nueva criatura. hän on uusi luomus, hän on uudistunut ihminen. Las cosas viejas pasaron. Eli vanha on mennyt pois. La vida vieja pasó. Eli se vanha elämä, se on ohi. ¿Qué quiere decir eso? Si una persona era mentirosa, pues esa pasó. Si nació de nuevo. Jos hän oli ennen valehteli, jos hän on nyt syntynyt uudesti, niin hän ei enää valehtele. Si alguien era ladrón, pues si tiene vida nueva, ya no puede seguir lo mismo. Jos joku oli varas ja jos hänellä on tämä uusi elämä, niin hän ei enää halua jatkaa sitä. Todas las obras de la carne, hermano. Eli kaikki semmoiset ihan teot, Pasaron. ne on jäänyt syrjään. Y tenemos que vivir en esa vida nueva. Eli me saamme elää, meidän täytyy elää siinä uudessa elämässä. Esto demarca, hermanos, que la vida tiene que ser totalmente diferente. Eli tämä tarkoittaa sitä, että sen elämän täytyy olla täysin erilaista. No puede ser la misma. Ei se voi olla samaa. Esto no es una reformación nada más superficial. Eikä tämä ole vain joku semmoinen niin kuin päältä päin näkyvä muutos, uudistuminen. Porque la persona que es reformada por encima, superficialmente, Koska sellainen ihminen, joka on vain niin kuin päältä päin vähän puhdistettu, tarde o temprano vuelve a caer. niin myöhemmin, tai ennemmin tai myöhemmin hän uudelleen kompastuu. Pero la persona que ha sido regenerada por el Espíritu Santo Mutta sellainen ihminen, joka on uudistettu Pyhän Hengen kautta, va a crecer. niin hän kasvaa. Se va a notar el cambio. Ja sen muutoksen tulee huomaamaan. Tiene hambre de la palabra. Hänellä on Jumalan sanan nälkä. Dice, wow, tengo culto. Hoy no tengo culto, pero yo quiero un culto más. Ja hän ajattelee, että voi tänään ei ole kokousta, mutta Abre su Biblia. mä haluan kokouksen ja avaa raamattunsa. Pide al Señor, le dice, háblame. Ja hän pyytää Jumalalta puhua. Se alimenta. Ja hän ravitsee itseään sanalla. Hay mensajes, claro, hay que saber qué tipo de mensajes también escuchar por la internet. Ja hän haluaa internetistä kuunnella niitä hyviä Porque julistuksia. muchas veces en internet también se ven fuegos artificiales. Koska valitettavasti internetissä on myöskin sitä sellaista feikkitulta. Niin Un predicador que dice, wow, deslumbra, fuegos artificiales. Eli semmosia vähän niin kuin olisi näitä, ¡Qué mitä tremendo! uutena Dicen. vuotena on näitä ilotulitusopetusta. Ese predicador me gusta, dicen. Eli ihmiset sanoo, että vautsi sitä opettajaa. Porque habla bonito. Puhuu niin ihanasti. Pero después investiga un poquito más, resulta que se divorció, Ja sitten kun se tutkii vähän Se volvió a casar. ihmisistä, että se on eronnut ja se on uudelleen mennyt que naimisiin. cambia de doctrina, de cada nada. Ja joka muuttaa vähän siitä ja tätä. No, hermanos. Hay que saber también a quién escuchar. On tärkeää, että tiedämme, ketä me kuuntelemme. Porque hay muchos que han sido engañados, hermanos. Koska on niin monia, jotka ovat tulleet huijatuiksi. Porque hoy en día se presentan muchos predicadores por la internet. Internetissä on tänä päivänä niin paljon julistajia.
Nosotros lo utilizamos para bendición. Me haluamme käyttää internettiä siunaukseksi. Qué bueno, pero hay gente que lo utiliza para mostrarse ellos mismos. Mutta sitten on niitä, jotka haluaa käyttää Para mostrar internettiä que son profetas, apóstoles, opettaakseen ja näyttääkseen, että he ovat jotakin. Että he on para mostrar sus talentos. profeetteja, heillä on taitoa, kykyä, heillä on talenttia. Pero la persona así no tiene hambre y sed de la palabra, hermanos. Mutta silloin kun ihmisellä on jano ja nälkä sanaan, Y ese es el termómetro que tenemos que tener. Yo tengo hambre. ¿Usted siente ese deseo por la palabra diariamente? mä kysyn sinulta, että onko sinulla tää tämmönen jano ja nälkä päivittäin? ¿Usted siente ese deseo de orar por las mañanas, por la tarde, por la noche? Onko sinulla se kaipuu rukoilla illalla, päivällä, aamulla? Tää on oikein ¿Usted tiene celo por la palabra? meidän uskon elämä. Onko sulla niin kuin kaipuu Jumalan sanaan? ¿Usted tiene piedad, tiene misericordia por las almas perdidas? Onko sulla armoa niitä hukkuneita sieluja kohtaan? Eso es lo que habla de una persona que ha nacido de nuevo, Kaikki tää puhuu sellaista ihmistä, joka on syntynyt que uudestaan, quiere congregarse. joka haluaa kokoontua No seurakuntaan. dice mi casa es mi congregación. Ei sano, että minun kotini on minun Yo escojo al seurakunta. pastor que quiero, ahí tienen el control ahí. Ja sitten, Cambia. Si un pastor los está exhortando, ja sitten hän ottaa sen televisiokontrollia ja Cambia de canal. ja okei, a mí ese no me gustó. ja sitten hän sulkee sen, koska hän ei tykännyt siitä saarnasta. Gloria a Dios. Se quiere congregar. Eli ihminen haluaa kokoontua, Quiere apoyar la obra. haluaa auttaa sitä ¿Cómo es palvelustyötä. posible que hayan personas que digan que soy nacido de nuevo, Miten on mahdollista, että on sellaisia ihmisiä, jotka sanoo olevansa uudesti que syntyneitä? reclaman, hasta reclaman indirectamente, porque no me hacen líder? Ja sitten he Un saattaa diácono. valittaa sitä, että miksei mua ole jo tehty pomoksi, eli johtajaksi seurakunnassa. Pero no apoyan la obra. Mutta he eivät halua auttaa siinä palvelutyössä. No ofrendan, no diezman. He eivät uhraa ja anna kymmenyksiä. Porque eso también habla de un nacido de nuevo. Koska kaikki tää puhuu siitä, että me olemme syntyneet. Porque siente, se identifica, esta es la obra de Dios. Eli he niinku tuntee, että tämä on se Herran työ. No dice, bueno, acá, pues que el pastor vea cómo hace. Ja sitten eivät sano, että okei, tehkää pastori miten tekee. No, dice, yo siento la carga. Ja he tuntevat sen paineen. Esta es la obra de Dios. Tämä on Yo Jumalan no puedo dejar toda la palvelu. carga a mi pastor. Mä en halua, että vain mun... Yo también voy a colaborar conforme Dios me bendiga. Ja mä haluan tehdä myöskin työtä pastorin kanssa Porque yhdessä. nosotros no manipulamos a la gente. Sen mukaan, mitä Jumala Podemos, antaa. traigan acá 100 euros para el que quiere ser sanado. Eikä me ei halua manipuloida ihmisiä. Tuoppa tänne 100 euroa, niin paranna. Una buena ofrenda para que sea sanado. Annapa kunnon uhrilla ja Herralle, että voit parantua. Bueno, Me ei tehdä näin. nosotros damos por amor, por agradecimiento. Vaan me annamme rakkaudesta ja Todos esos kiitoksesta detalles Jumalalle. hablan de personas nacidas de nuevo, Kaikki nämä puhuu siitä, että ihminen on syntynyt uudesti que ylhäältä. están unidas en el Espíritu. He ovat yhtä hengessä. Ya para terminar, hermanos, Mut ja vielä tähän loppuun. el Señor Jesucristo, nuestro Señor Jesucristo, Meidän Herra Jeesus, lo digo claramente, hän sanoi hyvin selkeästi, el que no naciere de nuevo no entrará en el reino de los cielos. että joka ei synny uudesti ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Esto tiene que partir de nosotros Eli se täytyy lähteä meistä y para nuestro alrededor. ja kaikille ihmisille meidän ympärillemme välittää. Porque de nada van a servir las buenas obras, como ya mencioné. Ja kuten me jo sanoin, niistä hyvistä töistä ei ole mitään hyötyä. De nada va a servir Niistä ei ole mitään hyötyä. toda cosa humana, Siitä kaikesta inhimillistä, mitä me toda voidaan obra tehdä. que hayamos hecho, Kaikista palveluista, mitä si voidaan no tenemos tehdä. la obra bien hecha en nuestro corazón Jos sitä työtä ei ole tehty hyvin ensin meidän por el sydämistämme, Espíritu Santo. Pyhän hengen kautta. Fortalezcámonos en esto, hermanos. Eli vahvistutaan kaikessa tässä Yo sé que sisällä. acá hay hermanos fortalecidos Mä tiedän, että täällä on siskoja, Fuertes. jotka on jo vahvoja que Herrassa. saben y dicen amén a lo que estoy hablando, Ja sanoo aamen tähän, mitä mä puhun. pero también saben que hay mucha necesidad afuera. Mutta me myöskin tiedetään, että on niin Que hay paljon gente que está muy tarpeita. engañada On paljon ihmisiä, jotka ovat y aivan podemos captar un detalle elävät y huijauksessa. nos muestra, no, esto no. Parece, pero no está Me voidaan nähdä, että se on lähellä, mutta se como ei la ole palabra dice. niin kuin Jumalan sana sanoo. Porque tenemos que estar como la palabra dice. Koska on tärkeää, että me ollaan niin kuin Jumalan sana No sanoo. tenemos que parecernos, porque no es lo mismo. Ei, että se on vain vähän sinne päin. Amén, hermanos. Amen, sisarviteki. Vamos a ponernos de pie y dar Nostaa gracias a seisomaan Dios por su rakkaat. palabra. Ja kiitetään Jumalaa hänen sanasta.